Alapohjan tuuletusta ollaan parantamassa ja tässäkin talossa on näitä kissanluukkuja, mutta ne ei yksistään riitä vaihtamaan ilmaa tuolla alapohjassa tarpeeksi. Senpä takia me asennetaan tähän sokkeliin tuuletuspaalut, jotka tehostaa tämän alapohjan tuuletusta oleellisesti. Uudisrakentamispuolellahan suunnittelija aina miettii nämä tuuletusasiat sinne alapohjaan valmiiksi, mutta tämmöisissä vanhoissa kohteissa niissä voisi apuna käyttää suunnittelijaa tai sitten ottaa näiden tuuletuspaalujen valmistajaan yhteyttä ja miettiä yhdessä, että kuinka paljon niitä sinne sokkeliin pitäisi asentaa. Sittenhän meillä on sisäilmayhdistyksen suositukset, eli 1 promille sieltä talon pinta-alasta ja sokkelista kun lasketaan yhteensä, niin pitäisi olla se tuuletuspaalujen määrä. Ja sitten taas rakennusmääräyskokoelma C2 määrää, että se tuuletus pitäisi olla 4 promillen luokkaa. Niin tässä kohteessa kuin monissa muissakin vanhoissa taloissa nämä kissanluukut ei ole edes samankokoisia ja sitten niihin on vähän tungettu sisään jotain teräsverkkoa ja siellä saattaa olla puukehykset. Verkot tietysti sen takia, että jyrsijät ei pääsisi tuonne alapohjaan. No nämä tietenkin irrotetaan täältä ennen kuin aletaan näitä ROS-tuuletuspaaluja tänne asentamaan ja niin kuin tässäkin tapauksessa, niin joka ikinen kissanluukku täytyy piikata täällä vähän isommaksi niin, että me saadaan toi asennusputki mahtumaan sokkeliin kunnolla. Näitä tuuletuspaaluja on 3 eri kokoa, eli siellä on 125, 160 ja 200 putki. Ja tietysti mitä isompi putki tähän sokkeliin asennetaan, niin sitä paremmin se ilmaa sieltä vaihtaa. Ja nyt tähänkin sokkeliin on laskettu, että kun me asennetaan tähän pinta-alaan ja tuuletustilaan, mikä tuolta talon alta löytyy, 6 kappaletta näitä 160 putkia, niin se riittää vaihtamaan tämän rakennuksen alapohjan ilmaa. Kun tämä aukko on saatu piikattua sopivan kokoiseksi, niin sen jälkeen tähän asennetaan tällainen asennusputki. Ja tämähän on halkasijaltaan isompi kuin toi 160 putki, mikä nyt on tulossa tähän sokkeliin. Piikataan semmoinen 208 halkasijaltaan oleva aukko vähintään niin, että se saadaan sitten sinne hyvin kiinnitettyä. Ja nythän tämä on 50 senttiä pitkä tämä putki ja meillä sokkelin paksuus on täällä 25 senttiä, joten tämä on ihan muoviputkea, niin sahataan tätä käsisahalla sopivan mittaiseksi. Ideana on niin, että se tulee täältä ulkopinnasta ja sisäpinnasta tasan. Täältä aukosta tietysti otetaan kaikki pölyt harjalla pois ja sen jälkeen sitä vähän vedellä kostutetaan, kun me laitetaan tämä uretaanilla kiinni, niin se uretaani varmasti sinne tarttuu. Tämän putkenhan voisi kiinnittää myös tänne laastilla, mutta uretaanihan on aika kätevä ja huoleton käyttää. Ja tietysti jos kylmillä keleillä näitä asennushommia tehdään, niin uretaaniksi valitaan talvilaatu. Tämä tuuletuspaalun osa, joka tulee tuonne asennusputken sisään, niin katkaistaan tietysti myös sopivan mittaiseksi sen olemassa olevan sokkelin kanssa, eli tässä tapauksessa oli se 25 senttiä. Ja sitten tähän tuuletuspaalun osaan niin pyöräytetään vielä tuohon putken ympärille tällaiset keskitysrenkaat, niin että se keskittyy hyvin tuonne asennusputken sisään. Sitten tietysti tuon alapohjan tuuletuksen kannalta tärkeitä asioita on se, että se pohja olisi siellä mahdollisimman puhdas. Ja yleensä sitten näillä imuautoilla, millä näitä pohjia puhdistetaan, niin ne tarvitsisi vähän isomman aukon kuin tämmöinen kissanluukku, mistä ne putkella saisi tuon pohjan tuolta puhdistettua. Mutta nyt tähän taloon on tulossa jossain vaiheessa lattiaremppa ja tuolta sisäpuolelta, kun avataan lattioita, niin sitä kautta on tarkoitus puhdistaa tuo alapohja. Koska jos sinne jää hirveästi orgaanista eloperäistä ainetta ja maasta nousee maakosteutta, niin sehän tietysti alkaa kasvattamaan sinne kasvustoa, vaikka täällä kuinka tuuletusasiat olisi kunnossa. Eli nämä asiat kun muistaa, tämä sokkelin tuulitus sekä että se pohja on sieltä puhdas, niin varmasti se alapohja toimii hyvin. Nyt kun tämä asennusputki on täällä tiiviisti paikallaan, uretaani on siinä kuivanut, niin sen jälkeen aletaan laittaa näitä kiinnikkeitä seinään. Ja mittaamalla ja passin kanssa haetaan noille kiinnikkeille paikat tuolta seinästä ja sen jälkeen ne ruuvataan kiinni. Sitten tuo keskimmäinen paalun osa painetaan paikalleen ja mutterilla vielä kiinnitetään
se noihin kiinnikkeisiin ja sen jälkeen nostetaan toi viimeinen paalun pala eli niin sanottu hattu paikalleen. Tämä ROS-tuuletuspaaluhan on tehty talon ryömintätilan tuuletuksen ja talon alapohjan kosteusvaurioiden sekä raadonhaittojen ehkäisyyn. Ja tämän tuuletuspaalun kautta voi myös ottaa tuloilmaa esimerkiksi kellarisaunaan, takkaan tai ilmanvaihtokoneeseen. Tämän asennusputken ja tuuletuspaalun väli tiivistetään vielä lopuksi uretaanilla. Sitten tähän ROS-tuuletuspaalujärjestelmään kuuluu myös tämmöisiä adaptereita, eli jos kissanluukkujen tilalla siellä sokkelissa on jo sokkelin valuvaiheessa laitettu 110 viemäriputket markkeeraamaan näitä kissanluukkuja, niin tällaisella adapterilla pystytään sitten 125 paalu asentamaan siihen seinän viereen ja 160 putkelle löytyy myös adapteri. Tähän taloon tuli harmaat tuuletuspaalut ja ne oli oikeastaan valittu tämän sokkelin värin mukaan, mutta 6 eri väriä näistä löytyy, että varmasti jokaiselle se silmään miellyttävä sävy ja tämä ei ole yhtään hullumman näköinen tässä seinällä. No sitten lopuksi tietysti viimeistellään tämä sokkeli niin, että nuo uretaanin roippeet leikataan tuolta pois ja sitten vähän tehdään laastipaikkausta ja samanvärisellä sokkelimaalilla, mitä tämä sokkeli on maalattu, niin viimeistellään se paikkakohta, niin silloin tästä tulee yhtenäisen ja hyvän näköinen kokonaisuus.